Alumiinikotelomateriaalina on todella hyvä. Kun alumiini valetaan, eli se lähtee ihan harkosta kuumennuksen jälkeen muottiin sulana ja siitä saadaan nämä muodot, joita on suunniteltu 3D-maailmassa. Oikeastaan on niin kuin täysin vapaus tehdä minkä näköistä muotoa vaan. Kaiutin kotelossa tämä muotoilu yleensä halutaan niin, että pyritään välttämään teräviä reunoja, koska niistä tulee haitallisia heijastuksia ääneen. Toinen, mitä pyritään saavuttamaan, on sitten jäykät muodot. Tehdään kaarevia aerodynaamisia muotoja, jolloin saavutetaan erittäin hyvä ohuella seinämäpaksuudella erittäin jäykkä rakenne. Kiinnityspisteiden suunnittelu on hyvin vapaata. Voidaan jokainen osa optimaalisesti kiinnittää koteloon. Ei jää tyhjää tilaa, ei tarvita lisää osia kiinnikkeisiin. Vahvistin jäähdytyspinnat saadaan suunniteltua optimaalisesti, että vahvistin kytkeytyy suoraan tähän alumiiniin. Alumiinin pintakäsittely, sehän tarvitsee pintakäsittelyn. Eli tämmöinen raaka valettu kappale, ensinnäkin tätä täytyy koneistaa, jotta saadaan kaikki nämä kriittiset pinnat oikeaan mittaan. Sen jälkeen tästä täytyy poistaa, täällä on pieniä tämmöisiä valun jäljiltä tulevia piirteitä, jotka pitää sitten hioa käsin käytännössä. Ja sen jälkeen tulee pintakäsittely. Pintakäsittelyhän on pulverimaalaus, joka on hyvä prosessina. Siinä ei tule hukkaa juuri ollenkaan. Se sähkövirralla kiinnitetään se maali tähän alumiinikappaleeseen ja sitten uunitusprosessissa se sulaa se maali alumiinin pintaan. Ja sillä tavalla saadaan suojaava kerros, erittäin hyvin niin kuin jotain pieniä epätasaisuuksia silottava kerros ja toki tietysti sitten hyvän näköinen pinta. Alumiini on täysin kierrätettävä materiaali, joka on meille tietysti tärkeä asia. Kenellekin ollaan ympäristötietoisia enenevässä määrin koko ajan ja pyritään aina valitsemaan materiaalit, joka olisi mahdollisimman ympäristöystävällinen.